Herve. Se olisi hampaattomalla läskillä tässä aamupäivä herkuttelu hetkonen. Ja täällä olisi tarjolla kiusausmunkki. Tällä nimellä tämä Riismassa oli. Ja täällä sisällä on jotain pinkkiä tyhmää. Kun olisi megmaa. Joten hei, testataanpas sitä. Ja totta kai mulla täällä kupposessa on sitten kaffia, niin saa tuota munkin kanssa sen nauttia. No, en maisteta. Okei, herkuleita. No Okei, hyvä tuo megma tuolla sisällä. Ihan on makiata. Että se voisi antaa 4.5/5. Sen verran ihana syntisen makuusta. Sieltä vähän smegmaa kielen päälle. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin ihan pieni appelsiini limonados. Noin, hyvää aamupäivän jatkoa vaan kaikille. Se on morjes.